Ai. Heti alkoi tämmösellä heti. Ja oikeesti. Mistäs tässä alkoisit etsimästä Fortressia? Mä katon nopea friikamilla. No siitä. Ei ainakaan meidän alapuolelle, meidän alapuolelle ei ainakaan kannata mennä. Siinä on onko sulla Tride? Olisiko täällä Tride? Joo, mä löysin Fortressin. Mä nyt suurin piirtein tiedän missä me ollaan. Se on tuolla meren toisella puolella. Ja me ei olla pääsemässä sinne ainakaan helpolla, niin mä menen ilman cheattejä sinne ainakin. Oh my god. Tuurikas löytyi. No siitä. Miksi täällä lagaa näin paljon? Meillä on täydet palkit. Täällä on Blaze. Sitten vähän skarppina sitten sit pellellä yhtään. Mä katon friikamilla nopea. Ei täällä ole, hetkinen, onks tuolla? Ei täällä ole lähelläkään. Eiku nyt mä löysin. Mä koitan etsiä missä me ees ollaan. Tosta niinku ylös. Ei. Se vaan joo. Ja sit siitä juostaan. Tonne okei. Eli seuraapa mua. Missäs me ees ollaan taas? Aiko Toni, tuu tänne nyt. Missä tuo? Siellä. Ei, sit sä jätät mut sitten tänne. Apua! Se on ihan pikkuinen laava. Koska tää menee jo nopeammin tää laava pois paljon. Ei mulla nää sun housut. Sanoisit, kerää sä vaikka näitä rodeja. Mun mielestä täälläkin on yksi Wapneri, mä menen tänne. No siis semmonen asia, että tässä ainakin on seinä vastassa. Noniin, sit päästiin. Ja sit tänne. Mä oon sit aika kaukana, niin eikä täällä mitään mahdollista. Mä lagaan. Mä annan vahingossa mun kirveen sulle.
Miksi tuolla tulee joku magma, kun tässä pitäisi olla joku blaze powder? Älä sinä nyt pötkylä tuu tänne. No, tää tärkeimmät asiat käynnissä. Oikeesti mä en jaksa tätä. Mitä tää magma tulee häiritsee mua tuohon naamaan eteen? Mä kuolen kun mä en pääse tappamaan tota Blazeä, kun toi magma tulee tuohon naamaan ruudun eteen. Kiva, nää magma pienet suutiot tulee vielä. Siis tässä on ollut 5 Blazeä, nää mitkään ei dropannut. Niin. Onks sulla vielä rodeja? Kuinka paljon? Mulla on vasta 1. Otetaan viimeiset ja sitten lähdetään. Mulla on nyt 2. Onks meillä riittävästi? Ei hitto, tää lagaa. Mitä hittoa? Ei jumakekka, mä tipun tänne. Täällä on kyllä ei. Tää asia täytyy. Mulla on 16 enderpearlia. Annaks vaikka mulle vaikka ne rodit. No niin. Sitten lähdetään just. Ai niin, hetkinen. Otas hetkinen. Ei saa lyödä ihmisiä. Saatas ihan.
Mitä hit? Noin. Mites sen meidän... Mites tästä... Mitäs tästä alkais nyt kuettimään? En mä tiedä. Tuolla ainakin alkaa mulla renderöi tai... Oho! Octopus. Me ollaan varmaan ihan väärä suunnassa nyt, joo. Miksi mä oon näin hiljaa? Pystyis delfiniä selkää mennä vaan? Me ollaan sekä aavikolla nyt, hetkinen. Eiku hetkinen, nyt mä tiedän mitä mä voin suunnistaa meidät nopea sinne. 177 pitää kattoo. Tai 70, 170. Et kattoo niinku eteenpäin. Mä nyt en tiedä mihin. Ai. Älä nyt sinä lyö siinä. Suoraan sinne eteenpäin, niin meidän pitäis tulla meidän beissit. Jos laitetaan mennä sinne, niin... Ruoka näköjään loppu. Kuinka paljon täällä on eläimiä? Joku eläinbugi. Meidän pitäis päästä tää just, jos katsotaan johonkin tonne päin 170 tuo varsin näkö. Setaa 170. Ehkä. Joo. Ai vit. Häh? Jos sä katot jos sä katot vasemmalta ja oikealle, niin tuolla on siinä alhaalla 2 palkkia alaspäin on semmonen kohta. Toi facing north. Vaikka niin. Se oli tai sit se oli 177 tai miinus 177. Tai sit mä oon ihan väärässä. Miten me päästään sinne? Onko sun ruokaa? Me nyt kuollaan nälkään ja jonoon. Mikä piraattilaiva?
Kaikki nyt ampuu mua täällä jollakin aseella. Apua! Mä kun 4 HP jo. 5. Mua tulitetaan täällä aseella. Jos kato siellä sun suunnassa se on 0-0, jos sä katsot tota facingia jotain juttua, niin jos sä katsot tonne se on 0-0 toi facing. Mihin sä katsot, niin mä en pysty enää juosta. Mä en muista koordinaatteja niin se on vähän huono. Mulla menee moti tähän peliin. Mitä? Mitä me TP:tetään sinne? Haluatko tulla mun Realmin baseillä kattoo?